No niin, eli nyt olisi sitten vuorossa tällaisen Asuksen Dual 3070 OC-mallin. Ei kun anteeksi, ei olekaan OC-malli, mutta tämän lämpötahnojen vaihto. Tosissaan kärsii vähän ylikuumenemisongelmista ja näihin on hyvinkin yksinkertainen vaihtaa tahnat. Eli täällä on näitä ruuveja tuolla, tossa. Kaikki nämä ruuvit pitää irrottaa täältä. Kannattaa laittaa siihen järjestykseen, missä ne irrottaa, niin johonkin siistiin paikkaan, niin tietää, että mistä on ruuvit irrottanut. Eli aloitellaan. Otetaan sekaksi vaikka nämä backplatein ruuvit täältä irti. Noin. Mä laitan ne tohon. Mulla on toi musta tällainen kippo, niin mä laitan siihen järjestykseen nämä ruuvit. Näin. Näin. Noin. Ja sitten lähdetään näistä liikenteeseen. Otetaan ekaksi nämä. Kannattaa muistaa valita sitten semmonen ruuvari, missä on oikein kokoiset päät, niin ei turhaa pyöristele noita ruuvin päitä. Pysyy siistin näköisenä sitten. Nämä on tällaisella jousella varustettu. Nämäkin kannattaa laittaa tänne reunaan silleen erikseen, kun noin mitkä pitää sitten korea paikoillaan tai antaa sen puristusvoiman korelle, niin on sitten taas erilaisia ruuveja. Samanlaisella jousella kylläkin. Sitten nämä mä oon yleensä ottanut silleen, että aloittanut aina täältä vuorotellen näistä aina. Noin. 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 Sitten taas täältä. Tämä tohon. Tämä tonne. Tämä tonne ja tämä tänne. Oikeastaan nämä tunnistaa siitäkin, että tässä on tällainen hopeisen tai kromisen värinen kierre ja näissä toisissa on sitten musta. Mutta kyllä sen tunnistaa siitäkin, että mitkä menee korren ympärille ja mitkä ei. Noin. Nyt olisi ne ruuvit irrotettu, niin nythän tämän pitäisi tästä lähteä ihan kaiken järjen mukaan iisisti irti. Totta kai näissä aina vähän jotain on. Aivan, täältä pitää irrottaa nämä ruuvit vielä. Niinhän se olikin. Eli tuo ruuvi. Nämä onneksi tunnistaa aika hyvin nämä ruuvit sitten, kun nämä on vähän tällaisia paksumpia, niin mä laitan ne tohon erilleen vaan, niin tietää, että ne on täältä päädystä napattu, missä on liitännät. Noin, nythän se näyttikin jo irtoa ihan itsestään. Eli nyt tästä lähtee tämä tuuletin osa. Paikoillaan kappas, täällä näköjään on näitä ruuveja vähän enemmänkin. Tämä täältä irti. Tämä täältä irti. Noin, no tossa otetaan sitä ruuveri lähti vähän karkuun. Näin, nyt tosissaan lähtee nää tuuletin osa irti tästä. Tää on näköjäänkin kerännyt vähän pölyä tänne. Otetaan täältä tää tuulettimen liitin irti. No se itse asiassa voi olla tuossa paikoillaan vielä. Nyt tämän pitäisi lähteä tästä suhteellisesti. Se saattaa olla vähän tarrautunut kiinni, että tässä joutuu välillä vähän napakammin ottaa kiinni, että se suostuu sieltä lähtemään. Backplate on ainakin tiukkaan kiinni. Siellä taitaa olla. Siellä on tyynyt välissä. Mutta mä en nyt niitä backplateja, mua ei se kiinnosta. Mä haluan
tämän jäähdytyksen pois tästä. Tää saattaa tosissaan olla tarrautunut joskus todella lujaa kiinni. Noin, lähtihän se sieltä. No niin, okei. No siinä näytti tyyny vähän halkeavan, mutta se ei haittaa mitään. Nyt saa tämänkin liittymän täältä pois. No, ei se nyt suostu lähteä, mutta eipä se menoa haittaa. No niin, kuten näkyy, niin ihan kuivat tahnat. Ihan on tollaiseksi koppuraiseksi mennyt ja näkyy, kun se on oikeastaan valunutkin melkein kokonaan pois sieltä paikoiltaan jo toi tahna. Että ei mikään ihme, että kävi hotspotti vähän kuumana. Noin. Sitten aloitellaan putsaushommia. Elikkä mulla on tällainen Thermal Grizzly levitin, niin mä aluksi tällä vedän ihan härskisti nämä reunat, koppurat pois täältä vaan tälleen varovasti, ettei osu noihin koreen viereisiin komponentteihin, niin ne lähtee aika helposti, varsinkin kun tää on ihan kuivahtanut tää tahna, että tää ei ole enää millään tavalla juoksevaa, niin se lähtee noin helposti pois siitä. Sitten laitetaan toi tohon. Sitten mulla on käytössä tällaisia suteja, pensseleitä, niin mä näillä otan nämä koppuraiset pois täältä ja samalla putsailen muutenkin vähän tätä piirikorttia, että tässä kun ei ole mitään virtoja päällä, niin tää on ihan turvallista. Näin on tehty monta kertaa. Toiminut joka kerta. Tosissaan sama homma tänne. Tääkin on ihan tällaista, kuten näkyy, niin lähtee ihan tällaisena koppurana irti vaan täältä. Ei ole minkäänlaista kontaktia enää tässä tavarassa kyllä, että noin. Sitten mä putsaan ton tosta koskikseen. Noin. Nyt kun on saatu nämä suurimmat pois tästä, niin voidaan ottaa täältä. Mulla on tällaista PRF:n TCC:n Contact Cleaneria, niin tätä ruiskuttaan tuohon ihan. Noin. Tää haihtuu tosi nopeasti pois, se ei haittaa vaikka sitä menisi ruiskuisi tonne BCP:lle. Sitten vaan putsataan kore. Mä käytän tällaisia vanulappuja, nää on tällaisia hyviä, kun nää on pehmeitä, niin ei tuu turhia naarmuja tonne koreen sitten. Ja noin, ja sitten voidaan tosta ympäriltäkin vähän napata pois. En mä tätä rupea ihan, riittää että tää kore on kiiltävä ja puhdas ja et sinne ei jää mitään ylimääräistä, niin ei tarvii sen kummemmin tätä ympärystää putsailla. Noin. Sitten mä nappaan vielä tällaisella, on tällainen mikrokuituliina, niin mä tällä vielä vetelen nämä viimeiset täältä. Kiilotan niin sanotusti tuon koren tosta. Noin. Se on hyvinkin puhdas. Sama homma tälle. Elikkä tähän vaan. Tuohon vaan laitetaan ihan reilusti sitä ja otetaan täältä uusi vanulappu. Näin, putsataan täältä vanhat tahnat pois. Näille ei enää tee mitään. Tyynyt näyttää olevan suhteellisen kivasti vielä kunnossa. Aika pehmeät tavaraa tarttuu käsiin kivasti. Tietää, että siitä on kunnossa. Nyt tuolta lähti vähän näköjään tyynyä pois, niin otetaan tää tyyny täältä irti. Sen saa kun tällä vähän avittaa tällaisella jollain työkalulla, tasapäisellä työkalulla. Tämän voi veistää myös jostain kovasta muovista itsellensä tällaisen työkalun. Tää on ihan helppo tehdä. Noin. Se tonne paikoille ja takaisin painellaan vähän ja menee omille urilleen. Siitä niin. Sitten suurimmat pölyt, mitkä lähtee, niin näin. Tuolta. Samalla voisi näköjään vähän noita ottaa vähän vanhoja tyynyjen jämiä pois näistä muistipiirien päältä. Noin, ja sitten vedetään tällä mikrokuituliinalla viimeistely niillekin. Tuolla näköjään pieni pala vielä tyynyä.
Se ei haittaa, vaikka tää tyyny menisi vähän tällaisiksi palasiksi. Nää on vähän tällaista vakiotyynyt. Mä en nyt ala tyynyjä vaihtele tähän näyttikseen. Tää toimii muuten ihan vallan passelisti, mutta hotspotti tuntuu olevan vähän korkealla, niin tää auttaa tää tahnojen vaihtoon. Sitten täältä vedellään vähän kanssa näitten päältä vanhoja tahnoja pois. Sinnekin voi vähän ruiskia tätä PRF:ää. Tää tosissaan ihan, puhutaan ihan hetkestä, niin se on liuennut tuolta välistä pois, sitten haihtunut. Noin. Vähän voidaan tästä. Noin, nythän se näyttääkin jo siltä, että se on haihtunut sieltä. Nonni. Otetaan tosta pöydältä turhat tavarat pois, näin. Noin, tänne vaan. Nonni, eli siinä olisi nyt kore paljaana. Mä en mitään muuta meinaa nyt täällä putsausta tehdä, kun vaihda tosissaan tahnat. Eli nyt mä käytän Thermal Grizzlyn tahnaa tässä näin. Tää on hyvää tahnaa. Mulla on tossa myös Noctuaa ja kaikkea Arctickiakin löytyy, mutta mä nyt laitan tänne Thermal Grizzlyt väliin. Ja tosissaan mä laitan tuollaisen pienen nokareen sinne. Ja sitten sen jälkeen mä oon näitä, ketkä aina levittää tahnan paikoilleen, niin mä käytän tätä mun levitintä tähän hommaa. Tasainen kerros joka puolelle. Tasainen kerros joka puolelle ja koko koren ympärille. Sittenhän kun toi jäähy tuohon kiristetään paikoilleen, niin se kyllä sitten tasaa sen tahnan joka puolelle kyllä hyvin. Noin, se on siinä. No niin, nyt sitten enää uudelleen kasaus koko kortille ja sitten se onkin valmis. Eli napataan tosta kortti. Otetaan tää. Laitetaan ekaksi tämä kiinni, näin. Noin. Eli tässä on nyt sitten kiristetään tää jäähdytin. Mä näköjään irrotin vahingossa, olisi riittänyt näköjään kun olisi irrottanut pari ruuvia vaan vähemmän tosta, niin ei olisi tarvinnut itse tuuletin osaa ottaa irti. Nämä mä kiristän suoraan tänne paikoilleen. Ihan vaan laitan näin. Sitten otetaan kortti tähän. Näin. Ja nyt sitten nämä vuorotellen. Eli korttihan oli mulla näin päin. Joten tämä menee tuonne, sitä vähäsen kireelle. Tämä menee tänne, sitä vähäsen kireelle. Tämä tänne. Ja tämä. Oikeastaan näillä ruuveilla ei ole mitään väliä, missä järjestyksessä nämä laittaa tänne. Sitten jokaista aina pikkuhiljaa kiristelee, aina yrittää ristiin kiristellä niin pitkään kunnes ne on pohjassa asti nämä ruuvit, että ei tarvi millään apinan raivolla. Että sitten kun tuntuu, että se stoppaa, noin, se stoppas, se stoppas, se stoppas ja se stoppas. Nonni. Nyt olisi se paikoillaan. Sitten ei tarvitse enää muuta kuin laittaa takaisin tämä tuuletin elementti niin sanotusti paikoilleen. Sitten alkaakin kortti olemaan taas takaisin kuosissa. Noin. Onko siellä nyt kaikki paikat paikoillaan? Yes. Sitten ei muuta kuin kohdistaa se vaikka näin väärinpäin paikoilleen. Toi on tuolla ja näin. Ja näilläkään ruuveilla ei juuri ole mitään väliä, mihin kohtaan nämä ruuvit laittaa kiinni. Että mä nyt laitoin
Nämä on kaikki samanlaisia ruuveja, nämä, mitkä pitää jäähdytintä paikoillaan. Niin nämä voi laittaa ihan missä järjestyksessä itse haluaa. Kuten huomaa, niin ihan samanlaisia ruuveja. Toisissa on toi sininen tuolla, niin sanottu sinetti, mutta eipä sillä nyt ole mitään väliä. Tää kortti on avattu jo kuitenkin, eikä tässä takuutakaan olisi enää ollut kuin pari kuukautta jäljellä, ja se on aina hirveä taistelu näiden lämpöjen takia lähetellä näitä kortteja, kun se on Nvidian niin sanottu normaaleissa, jos hotspotti käy yli 100 asteessa, niin en jaksa aloittaa sitä takuurumpataistelua yhtien tahnojen takia. Tää on niin paljon nopeampi tehdä itse. Noin. Sitten tämä ruuvi kuuluu tänne backplatein puolelta tänne taakse. Oho. Noin. Tää kiristetään tänne. Noin. Toi laitetaan takas tonne. Kaapeli vaan sinne jemmaa. Noin. Ja tälle puolelle nämä 3 ruuvia takaisin paikoilleen. Noin, ja sitten vielä viimeinen. Noin. Se oli siinä. Tadaa! Nyt siinä on tahnat vaihdettu, kortti, missä hotspotti on luultavasti enää noin 80 tai alle tienoilla suunnilleen. Että ei ole mikään ihan älytön projekti, mutta kovin moni sitä vaan pelkää tehdä, mutta tässä nyt oli tällainen pieni ohjevideo siihen, kuinka nopea ja helppo se on tehdä. Kiitos!